Nobelin puolelta. Tervetuloa tähän tapahtumaan. Tehdään oikein tunnelmallinen, hyvä tapahtumien perinne. Ja seuraavaksi legenda joulukuusi. Tervetuloa tänne lavalle, Jussi Teittinen. Hän tulee kertomaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan Heinola. Hyvää iltaa kaikille, tai itse asiassa alkuiltaa. Väkeä on todella hienosti ja arvaan kyllä, että ette varmaan kaikki ole tullut minua vain katsomaan. Että täällä on valkokartainen Movember-mies, jota pukiksi kutsutaan. Jutun teema oli, että esittäydyn ja ilmeisesti kerron Heinolan tulevaisuudesta, mutta kuittaa molemmat aika lyhyesti. Heinolan tulevaisuus on erinomainen ja siitä itse asiassa näin julkisesti haluan kiittääkin Heinolan kaupungin valtuustoa ja Heinolan päättäjiä siitä, että ovat tehneet rohkean, mutta varmasti hyvän päätöksen valitessaan kaupunginjohtajaa. Tämä on tietysti allekirjoittaneen mielipide. Joulu. Juhlista jaloon joukkoomme jo joutukoon. Ja nyt Joo, kiitoksia. Tämä mies taitaa olla ihan taikuri, kun tuotaan ihan vaan sanan voimalla. No. Hyvä. Tänne taikuria vähän odotetaan. No kyllä, näytein on. Joo, kiitoksia, Jussi Teittinen. Hyvää lumista iltaa koko Heinola, iltapiirikuoron puolesta. Thank you.
Itse tehty paikka on